No, nyt on vesi säilyy. Niin, siis heittää turhat vittuu sieltä. Mä laitin yhden boksin, niin sai isoja reppuja autoon jo aikaisemmin. Mä otan tästä toi noin yhden satselin sitten. No. Täälläkin vaan 14 näin. Otanpa yhden kuitenkin. Jaa, ei oo autossa tilaa. Sen takia se kannattaa sit samakki tai joku isompi olla silleen tää on. Joo, katsotaan mitä turhaa lodjuu meillä on täällä. Karma. Täällä on tää viimeinen, tää 4. loota. Niin siellä on miinoja aika hyvin myös. Just se laatikko. Hei, täältä löytyy putejakin, saatana. Joku on lähtenyt. Sitten ota Karma sit video. Otetaan sitä sitä kuvaa sillä, että... Mä heitän ton ruokasäkin vittuun tuolta autosta. Meillähän on jo siellä ruokasäkki. Sopiiko? Joo, täytyy vaan syödä. Vittu tulee olee iso jysäys. Täytyy mennä autoon vähän kauan. Joo. Joku ottaa se auto ja mennään kauemmas. Heitä. No siis, joo, mä heitin sen vesitynnyrin sinne. Mä otin ton ruokapöntön mäkeen sieltä, niin se mahtui. Ei mulla lainkaan päällä. Voin mä katsoa, jos mä saan tosta käyntiin menoa. Tos niinku sellainen ilotulitus. Kuollaan kaikki tähän. Ei nyt ei jaksa tota Shadowplay. Päälle. Oi. Katsotaan. Enää mut Siikoon lähtikö se toimii? Ei lähde, mun pitäis sitä peli uusiksi. No anna mennä. Kadu. Oli mun pommi. Odi! Ne jäi pommiin vielä, laatikot on kaikki siinä. Meidän ostaa iso auto ja viedä laatikot johonkin piiloon, ei kenen ne sit onkaan, niin ei pääse hyötymään niistä. Eiköhän